Moro! Mä oon Samu Helsingin yliopistosta ja tänään ajattelin kertoa matematiikasta ja valokuvista. Mitä ihmettä? Aloitetaan osastosta siis ja siitä sitten edetään. No joo, tässä nyt on tuolta Helsingin vanhan kirkon puistosta kuva, joka on aivan liian tumma. Mutta hei, neliöjuuri tekee siitä vaaleamman. Joo. Tässä taas on kuva Temppeliaukion kirkon nurkilta. Siinä jotkut lapset kirmailee. Taas on kuva liian tumma. Mut hei, otamme neliöjuuren ja tadaa! Paremman näköinen. Ja vielä yksi esimerkki. Tässä nyt on tämmöisiä kirsikankukkia myöskin Temppeliaukiolla Helsingissä. Kuva on pikkusen liian tumma, mutta ehkä arvasittekin. Otetaan neliöjuuri ja vaaleni. Tämä osasto oli siis tää. Ja edetäänkin nyt osastoon kuvat ovat numeroita. Joo, no otetaan tästä tämmönen esimerkkikuva. Tässä nyt on tämmönen Suomen järville tyypillinen näkymä, missä lahna tappelee hummeria vastaan. Keitettyä hummeria. Vitsi, ei ole mikään tavallinen näkymä. Kuva on lavastettu. Mutta ei se mitään. Siis pointti on se, että nyt jos mennään tonne kuvaan vähän sisäänpäin, zoomataan ja zoomataan vielä ja vieläkin lisää ja vielä. Nähdään, että se kuva koostuu tuolla pohjimmiltaan tämmöisistä värillisistä neliöistä, pikseleistä. Ja noi pikselit jakaantuu 3 värikanavaan, nimittäin punaiseen, vihreään ja siniseen. RGB tulee englannista tommoset kirjaimet, tossa ne näkyy. Vähän niinku, että missä on enemmän ja vähemmän vihreätä. Esimerkiksi nyt tuolla ylänurkassa, tossa näyttäisi olla aika reilusti vihreätä ja tuolla nurkassa vähän niinku vähemmän. Ja täällä numeroissa se näkyy, että täällä missä on paljon vihreätä nähdään isoja numeroita ja täällä missä on ei paljon vihreätä ollenkaan nähdään pieniä numeroita. Sama sinisellä. Täällä niin tuolla kulmassa on paljon sinistä. Tässä on isot numerot. Sitten taas täällä kulmassa ei ole sinistä juuri ollenkaan. Ja siellä taas on sitten pieniä numeroita. Ja sitten jos katsoo tästä punaista, niin tuo nyt näyttäisi olevan aika paljon punaista vähän joka puolella. Ja tässä on nämä numerot. Ja nyt yksi tapa katsoa näitä on vielä tälleen, että ajatellaan jokaista värikanavaa niin kuin harmaasävykuvana, missä valkoinen tarkoittaa täysillä ja musta tarkoittaa ei yhtään sitä väriä. Ja harmaa sävyt on jotain siltä sitten välillä. Ja jos ihmettelette noita numeroiden kokoja, niin tämä menee niin, että pienin numero on 0, tarkoittaa sitä väriä ei ole siinä pikselissä yhtään. Ja isoin numero on 255. Sanottakoon, että tämä johtuu siitä, että tämä on niin sanotusti 8-bittinen tämä kuva. Eli siinä on 2⁸8 vaihtoehtoista sävyä ja 2⁸8 on 256. Eli jos mennään 0–255, niin siinä on 256 vaihtoehtoa. Mikäs se neliöjuuri nyt sitten olikaan? Moni teistähän on varmaan koulussa tutustunut tähän ihanaan neliöjuureen. Palautetaan mieliin. Neliöjuurissa voi ajatella, että on kysymys pinta-aloista ja pituuksista. Tässä nyt esimerkiksi on tämmönen 2 × 2 antaa 4. Sitä tää nyt tarkoittaa. Tässä on 2 × 2 tämmöistä ruutua ja niitä ruutuja on siis 4. Tässä on taas 3 × 3 ruutua, se on 9. 4 × 4 ruutua, 16. 5 × 5 ruutua, 25. Ja tätä mietitään nyt vähän niin kuin takaperin tätä neliöjuurta. Tässä nyt näkyy, että 3 × 3 on 9. Sitä voi merkata myös tälleen 3 potenssiin 2, niin kuin varmasti moni muistaa lukuajoita. Eli 3 potenssiin 2 on 9. Ja tämä neliöjuuri on vähän niin kuin tuon potenssiin 2 jutskan niin kuin meneminen takaperin. Toisin sanoen kysytään, että mikä luku potenssiin 2 on 9? Se on siis neliöjuuri 9. Ja se on 3. Voidaan katsoa lisääkin esimerkkejä. Tässä nyt näkyy, että koska 0 × 0 on 0, niin neliöjuuri 0 on 0. Ahaa, vähän matemaatikkomaista. No mutta kuitenkin samoin 1 × 1 on 1. Siksi neliöjuuri 1 on 1. Ja sitten nähdään tuossa toi 2 × 2 on 4, neliöjuuri 4 on 2.
4 9 on 3, 4 16 on 4, 4 25 on 5. Ehkä pääsittekin jo hiukan kärryille tästä, mitä tapahtuu. Merkitäänpäs nämä kaikki numerot tämmöiseen koordinaatistoon. Huomatkaa, täällä alarivissä meillä on näitä lukemia, joista otetaan neliöjuuria. Ja täällä ylhäällä sitten näkyy, mikä on tulos. Esimerkiksi neliöjuuri 16 on 4, niin kuin äsken nähtiin. Ja neliöjuuri 25 on, luetaan tuolta, 5. Tämmönen koordinaatistokikka. No nythän tuli sanottua, että nämä numerot menee 255 asti noissa pikseleissä, niin me tarvitaan näitä neliöjuuria aina tonne ylös asti ja nähdään, että toi 15 nyt on niin kuin isoin numero, sitten 16 potenssiin 2 menee jo yli 255. Että nämä on nyt nämä neliöjuuret, mitkä me tarvitaan. Ja merkitään myös nämä tänne kuvaajaan tähän koordinaatistoon. Nähdään, että tämän näköinen käppyrä sieltä nyt alkaa niin kuin muodostua. Yes. Mut vielä kun haluttaisiin tuohon kuviin kohdistaa näitä neliöjuuria, niin meillä on yksi pikku ongelma. Me ollaan tähän mennessä katsottu neliöjuuria nyt vaan tuommoisille ihan tietyille numeroille, niin kuin nähdään tässä esimerkiksi tämmöisille 36, 49 ja 64 ja tämmöisille. Niille on neliöjuuri ihan kivasti määritelty ja tommonen, mutta mitäs me tehdään noille välinumeroille? Siis 36 neliöjuuri on 6, niin kuin nähtiin, ja 49 neliöjuuri on 7, niin kuin just nähtiin. Tässä on 36, joka on 6 kertaa 6, ja tässä on 49, joka on 7 kertaa 7. Niinpä tulee nämä neliöjuuret sitten kivasti, 6 ja 7. Mutta jos me haluttaisiin ottaa neliöjuuri vaikka 40, siellä kuvan pikselissähän saattaa ihan hyvin olla jossain värikomponentissa vaikka numero 40. Miten otamme siitä neliöjuuren? Tää äskeinen ruudukkojuttu antaakin nyt tämmöisen tuloksen, että siis 6 kertaa 6 on 36 ja sitten tuo isompi ruudukko 7 kertaa 7 on 49, mutta se 40 on tuossa välissä, 36 ja 49 välissä. Nyt ajatellaan tätä pinta-alaa uudestaan. Eli itse asiassa nyt meillä onkin sen verran maalia, että me saadaan maalattua 40 kokoinen pinta-ala. Maalataan neliö, jonka pinta-ala on 40, se näkyy nyt tässä värillisenä. Ja nyt se neliöjuuri onkin sitten täällä alhaalla, katsotaan vaikka tää sivun pituus. Se loppuu nyt tohon. Eli nähdään, että tuo neliöjuuri 40 on siis, katsotaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja vähän enemmän. Ja itse asiassa voidaan laskea ihan tarkastikin, niin tarkasti kuin halutaan, mutta semmonen pikku lisäkuje tähän nyt tulee, että vaikka tämä 40 on kivasti täällä 6 ja 7 välissä, niin sillä on tämmönen äärettömän pitkä desimaalikehitelmä. Siis se ei suinkaan nyt lopu tähän, se vaan menee tuossa ruudun ulkopuolelle ja tää on nyt ymmärrettävä niin, että se jatkuu tuonne äärettömyyksiin asti toi desimaalikehitelmä. Mutta ei välitä siitä. Ehkä tässä tää pointti on se, että neliöjuuri voi kyllä laskea ihan mille numerolle vaan. Ja voidaan merkitä tuonne koordinaatistoon myös ne loputkin tuommoisella viivalla. Ja tässä nyt näkyy neliöjuurifunktion kuvaaja koordinaatistossa. Ja sitten voidaankin käydä vilkaisemassa, että miten ihmeessä se nyt niin kuin vaalentaa kuvia, tämä neliöjuuren ottaminen. Ja sitä varten mä käytänkin itse asiassa Photoshopia. Mä avaan Photoshopissa kuvan. Ja tässä näkyy sieni tässä kuvassa ja vähän metsää, kanervikkoa. Kurves. Näin. Ja nyt kattokaa, mitä tapahtuu, kun mä käännän tätä näin päin. Kuva valaistuu. Jos mä käännän tänne toiseen suuntaan, kuva tummenee. Tällainen juttu tässä itse asiassa tulee aika paljon paremman näköinen tuosta kuvasta. Ja jos ette ole ennen nähnyt tällaista operaatiota, niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. Tämmöisiä työkaluja on siis muissakin, ei tarvitse olla just Photoshop, muissakin kuvankäsittelyohjelmissa missä on tämmöisiä käyrätyökaluja. Mitä tässä oikein tapahtuu? Tässä niin kun ajatellaan, että tässä alarivillä on niin kun tummasta vaaleaan noita kuvan arvoja. Itse asiassa ne voi ajatella ihan niin kuin numeroina, että
tässä on 0 ja täällä on 255 ja mitä niille pikselieroille tapahtuu. Ja tää käppyrä nyt esittelee, että miten ne muuttuu. Et esimerkiksi jos siellä on tätä tummuutta oleva pikseli siellä kuvassa, niin huomataan, että tämä meidän säätö antaakin meille arvon, joka onkin nyt täällä asteikon puolessa välissä suorastaan. Täällä se on tuossa niinku 1/4 kohdalla tätä asteikkoa, mutta sitten tämä käppyrä sanoo, että muutetaankin se tämmöiseksi, joka on puolessa välissä asteikkoa. Niinpä ne niinku vaalenee ne kuvan sävyt. Ja tämä 4-juuri homma onkin oikeastaan se, että tämä käppyrä, mikä me nyt tähän väännettiin näin, joka huomattiin, että vaalentaa kuvaa, niin se on itse asiassa aika lailla sen 4-juuren näköinen. Oikeastaan tässä ei nyt sen kummemmasta asiasta ole kysymys. Ja lähinnä ehkä tämä pointti oli se, että koska nykyään kuvat on numeroita, digitaaliset kuvat on numeroita, niin kuvien muuttaminen, miten meitä halutaankaan muuttaa, tarkoittaa, että niitä numeroita täytyy muokata. Ja mitenkäs numeroita muokattaisiin muuten kuin matematiikan avulla. Tadaa! Jes, semmonen pläjäys tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Pistäkää kommentteja. Näitä tulee lisää ja mielelläni kehitän eteenpäin, niin että tulisi mahdollisimman kivoja tiedepläjäyksiä. Moro! Tähän loppuu vielä professorin virallinen ohje nuorisolle. Jos olette miettimässä lukioon menoa ja jos tämmönen matikka-jutska tuntuu kivalta, ottakaa pitkä matikka. Pitkä matikka. Lukekaa pitkä matematiikka.